Moikka, se olisi LPS Baby. Oliks ikävä? Heti tähän alkuun mä näköjään joudun alkaa pikkasen pahoittelemaan, että tää kuvalaatu on näin laatua peruna. Et mä en edes ymmärrä, miten tää kuvanlaatu on näin surkea, mutta se ei edes ole tää videon niinku suurin ongelma, vaan se suurin ongelma on se, että tää kamera tarkentelee minne sattuu, ja mä toivon, että siitä huolimatta te pystytte nauttimaan tästä videosta. Mä en ole tässä nyt tehnyt melkein vuoteen videoita, tai osista videoistahan on se jo vuosi. Et mä tein viimeksi joulukuussa videoita, ja siitä on aika kauan jo aikaa, melkein vuosi tosiaan. Syy miksi ei ole tullut videoita on aika laaja. Et mulla on ollut kiireitä ja oikeastaan muuta menoa ja mielenterveysongelmien kanssa hankaluuksia. Ja sitten tässä vuodessa on tapahtunut niin paljon eri asioita, että mähän yritin jo helmikuussa kuvata vuoden ensimmäiset videot, mutta ne meni vähän pieleen ja mä jouduin sen yhden saman videon kuvaamaan 2 kertaa ja siitä ei ole vieläkään kaikki videoklipit edes valmiiksi kuvattuna. Mutta mä olen julkaisemassa tämän kyseisen videon, koska se on mulle tärkeä video. Tämän vuoden tapahtumista on tulossa erikseen myöhemmin storytimea, mutta se tulee reilusti ensi vuoden puolella sitä mukaan, kun mä ehdin tekemään. Ja mä en tiedä, että miten mä tuun tästä seuraavasta projektista olen väsynyt, että nyt otetaan selvää ja katsotaan mitä tapahtuu. Mutta asia, mistä mä oon aika innoissanikin jopa, on se, että mun postipaketti viimein saapuu. Ja nyt me voitais avata se. Eli siis mä tilasin jotain aivan ihanaa lelukauppa-Fleasta. Mä oon oottanut tätä pakettia postista kun kuuta nousevaa ja viimein mä pääsen avaamaan sen. Ja joo, mä oikeesti avaan pakettia voiveitsellä. Mut mä en ihan oikeesti uskaltanut ottaa mitään terävämpää, ettei toi paketin sisältö almuuntuisi tai menisi rikki tai mitään muutakaan. Mä vähän tossa jossain kohtaa säikähin, että onnistuinko mä ton paketin sisältöä vahingoittamaan, koska toi veitsi menee yhdessä kohtaa aika syvälle tohon pakettiin. Ja jes, mä sain ilmaisen roskapussin. Osa teistä saattaakin ihmetellä, että minkä ihmeen takia se postin sisältö oli oikein sensuroitu. Syy oli siinä, että mä halusin yllättää teidät. Yllätys! Eli tänä vuonna tulee LPS-joulukalenteri, jossa on LPS-joulukalenteri. Odottakaa, kun mä kohta selitän. Eli tää joulukalenterin idea on tehdä tarinapohjainen improvisoitu joulukalenteri. Jokainen luukku olisi noin 2 minuuttinen tai vähän pidempi, et sitä pidempiä videoita mä en voi luvata. Että pitää katsoa nyt rauhakseen aluksi, että miten tää lähtee sujumaan. Joka ikinen tavara ja petsi, mitä sattuu täältä kalenterista tulemaan, tulee liittymään sitten sen päivän jaksoon. Ja hyvä tuuri kävi siinä, että ensimmäisestä luukusta tosiaan tulee petsi, mutta ongelma on se, että mikä petsi. Mikä on ensimmäinen petsi, joka tulee? Että tässä voi vielä tapahtua mitä tahansa. Tässä kohtaa mä muistan, että mä en edes kertonut monta luukkua mä oon ajatellut tekeväni tätä joulukalenteria. Mä olen päätynyt pitkän pohdinnan jälkeen siihen, että mä teen puolikkaan joulukalenterin, joka on pisin joulukalenteri, mitä mä oon koskaan tehnyt. Eli mitä tarkoittaa puolikas joulukalenteri? Joulukalenterista on normaalisti 24 luukkua, mutta tässä joulukalenterissa on vain 12. Eli puolet vähemmän kuin normaalisti. Eli joka jaksossa olisi tarkoituksena avata 2 luukkua ja sen pohjalta tehdä tarinapohjainen joulukalenteriluukku. Ensimmäinen luukku tulee siis 2. päivä joulukuuta. Luojan kiitos, nyt päästään jatkaa normaalisti. Että mä en enää ikinä halua käyttää tikkua. Tai no joo, mun pitää käyttää tikkua harvoin, mutta asian pointti on se, että ei pitkään aikaa ei.
Et mä tiedän, että mä tuun tulevaisuudessakin vielä tarvitsee tikkuja videon tekemiseen, mutta silloin mulla pitää olla pikkasen vahvempaa tavaraa, millä kiinnittää se petsiin kuin teippi. Mutta ei sitten taas liian vahvaa, ettei maalatuista petseistä lähde maalit. Mä oon tosi pahoillani, että mä en saanut tehtyä Vanhat petsit tulee takaisin video 2. Että mä yritin tehdä sen, mutta koska masennuskausi vei ja mut oikeastaan haukuttiin alimpaan maanrakoon, niin ei mun itsetunto yksinkertaisesti riittänyt kuvaamaan sitä videota. Ja tulevaisuudessa mä olen infoamassa teitä enemmän uusista petseistä ja että mitä on tulossa. Ja Vanhat petsit tulee takas video 2 ja ehkä jopa 3 on tulossa. Et mä ainakin sen 2 teen ja mä en tiedä, että mitä mä teen siitä eteenpäin, mutta se selviää sitten ajallaan. Että siinä voi tulla vanhaa tietoa teille ihan hyvin, jotka on ehtinyt jo itse ottamaan asioista selvää, kun mä en ole tehnyt videoita. Mutta ainakin mä tuun käymään joka ikisen LPS-mallin, mitä on julkaistu, tai mitä on julkaistu tänä vuonna, niin joka ikisen LPS-mallin, jota on julkaistu, olen käymässä teidän kanssa läpi. Ja tietenkin tuun esittelemään petsiostoksia, mitä mä oon tehnyt tänä vuonna. Mutta ei mulla ollut tässä enää muuta, se olisi ensi video. Moikka!